want to give authorship to elderly people in art and to show that aerial acrobatics is accessible to everyone. The movement is based on the performer's own ideas and life experiences. Pirjo, menevä, touhava mummo. Minulle tuli viesti, että haluatko osallistua ilma-akrobatiaan. Ja mä olin ihan leijailin, että joo, mä just tarviin. Iloa, uusia kokemuksia. Olen ylittänyt itseni monesti ja uusia ystäviä ja se, että miten hienosti kannustetaan toisiamme. Ja vetäjä on myöskin aivan mahtava, iloinen ja energinen ja kannustava ja tukeva. Minä olen Raili ja harrastan tällä hetkellä sirkusta muun muassa. Mä aina innostun kaikista uusista asioista ja nimenomaan sellaisista, jotka liittyy niin kuin luovaan toimintaan ja itseilmaisuun ja jossa on joku tämmöinen taiteellinen kulma. Ja on ihan niin kuin mielestäni oikeassa paikassa. Rohkeutta, mutta ei niinkään sitä fyysistä rohkeutta, vaan sellaista niin kuin henkistä kanttia enemmän ja hirveän paljon iloa elämään. Ja sitten mä koen, että mä oon niin kuin sisältäpäin jotenkin laajentunut. Ehkä mä pidän noista liinoista, koska ne on jotenkin niin kuin pehmeät vaikka ne on kovat, niin silti pehmeä materiaali. Ja ne on aika semmoiset niin kuin esteettiset. Mä oon Katri, 70 plus. No itse asiassa se on sinänsä mielenkiintoista, että se on tuonut esiin sellaisia asioita, jotka on ollut vähän niin kuin ongelmallisia mulla. Jalat, kädet, yhteistyö, jota mä en ole moneen vuoteen ajatellut. Niin yhtäkkiä mä oonkin harjoittelemassa sellaisia. Ja kaikki tää on ihan vahingossa. Jotenkin, en tiedä mitä musta naksahti. Miksi tarttuu johonkin ja jää kiinni? Ehkä vaan joku hetki on sopiva. En mitenkään pysty analysoimaan tätä. No ainakin mä oon eka kertaa elämässäni roikkunut pää alaspäin. Kun kaikki muutkin kokeilee, niin mäkin kokeilen. Mä oon siis varmaan, mä oon aika. Siellä on paljon parempia. Mutta niin ei se oikeastaan haittaa mua. Nyt mä oon helpommin pää alaspäin kuin aikaisemmin. En mä tiedä, että mä olisin sulkenut ovia. Mut kuitenkin vaikka tässä iässä niin joitain ovia aina avautuu. Ei tiedä mihin ryhtyy. Ehkä sitä ajattelee usein, että elämä on niin kuin arvaamatonta. Mutta se arvaamattomuushan voi olla myös sitä, että tulee niin kuin hyviä asioita. Maija, olin kyllä heti valmis uusiin haasteisiin. Siellä saa nauraa paljon, nauretaan itselle ja muille ja yhteisille jutuille. Olen saanut tutustua uusiin ihmisiin. Ja sitten on ollut hienoa tietysti huomata, että oppia edistyy ja on kiva tehdä niitä kaikkia temppuja. Lihasvoima on selvästi kasvanut ja se, että edistyy, niin onhan se niin tosi palkitsevaa, että huomaa osaavansa ja pystyvänsä tekemään semmoisia asioita, joista ei ehkä olisi aikaisemmin uskonut. Ei oikein muut ei tunnu uskovan ennen kuin näkee. Aika paljon palautetta on tullut just siitä, että eikö toi ole ihan lasten juttu. Muutenkin vähän semmoista epäuskosta just. Mutta sitten kun ne näkee kuvia, kun mä oon laittanut näkyville, niin kyllä ne sitten on siellä tulevat, että oho, vau, onpa hienoja juttuja ja ootpa taitava. Ja se on varmaan ehkä rohkeuskin lisääntynyt, joka on selkeästi sieltä nuoruusvuosilta vähän vähentynyt, mutta alkaa tulee taas vähän ehkä esiin.
The Aerial Acrobatics Group is a part of Circus Magenta's Circus at Home project, in which we aim to strengthen the interaction skills, active participation and well-being of the elderly.